vaikka nämä 4 kahvipaikkaa, että kaikissa on vettä ja monipuolisesti noita linsoja. Jumalan ainoa poika on maksanut meidän puolestamme koko velan. Jumala antaa Kristuksen tähden meille anteeksi armosta. Oli tarkoitus kokea rahaa, eli 40 työpäivän ansio. Ruohoa ovat ihmiset. Ruoho kuivuu, kukka lakastuu, mutta meidän Jumalamme sana pysyy. Ehkä sinä, rakas kuulija, tämän Jesajan kirjan sanoman kohdalla. Herramme kehottaa meitä antamaan anteeksi, hän tarkoittaa sanoa. Lähetä asia pois luotasi. Hellitä otteen tästä jäävästä asiasta. Matkaa muistelemaan. Matkaa riippumasta kiinni tässä asiassa. Kerätäänkö rassuja? Jos on jarkkua, niin